No niin, Rondo tässä jo. Mä en oo tehnyt pitkää aikaa YouTube-video, niin mä meinasin tehdä tämmösen räkäisen kommentary, että sinne jotain tulis. Pelaan varmaan. Tai pelaan MP3:sta. Terminal Dropsonen näköjään tuli jo. Tää on live-kommentary, kuten ehkä huomasitte. Mä en tiedä, miten mulla ei oo ATR, vaikka se on niinku ehkä yks parhaiten. Mä en varmaan tuu uppailemaan hirveesti YouTubeen mitään. Mä oon tässä yrittänyt hankkia feedejä, mutta eipä niitä kovin paljon tullu. Kyllä mä vielä yritän jotain feed-episodeja tehdä ja tämmöstä. Varmaan jotain random yksittäisiä videoita uppailen. Ai jaa, enpä takka tuota. Tää on parreti. Päivän ensimmäinen peli, kuin yleensä. Ja nyt tulee fiili. Ei, mä oon ihan jäässä. Yks, ei. Tuo oli kyllä niin... Mä oon ihan jäässä. Tuli just ulko. Teki mieli taas pelata ja... Teki mieli tehdä kommentari. Sitten mä... Päätin nyt tehdä. Osu. No niinpä niin. Rahimijan. Sieltähän se tuli sivusta. No piti olla jotain asiaa, mutta nyt se vähän unohtuu. En tiedä mitä. Kyllä varmaan jossain välissä tulee mieleen. Mun piti ostaa uusi kone. Mutta se vähän jäi tässä nyt, kun tota... Pitää säästää rahaa tonne matkalle. Mun lähdössä... No se on kyllä aika pitkä aika, mutta lentolipit pitää maksaa aiemmin. Ja muutenkin pitää säästää jotain käyttörahaa sinne matkalle, niin... Mä lähden hiihtolomalle tonne Abu Dhabiin. Tulee olemaan aika mielenkiintoista. Sinne Arabiemiraatteihin. Siellä on jännä kulttuuri. Niin tota... En oo nyt voinut ostaa sitä koneetta, kun sitten ei riittäis rahat niin lentolippuihin, koska mitä maksan ihan ite. Mutta... Luultavasti sen matkan jälkeen ostan sen. Tai kun... Mä oon käynyt kesätöissä, jos siitä tulisi tarpeeksi palkkaa, niin sit ois rahaa koneeseen ja siihen matkaan. Voisin ostaa molemmat, niin se olisi hyvä. Tai saisi aikaisemmin sen koneen. Pavel oli siellä. Pyris. 6-9. Ei se haittaa, nyt rikota. Ei rikotakaan. Se rikkoo minut. Tässä on kyllä vähän ärsyttäviä nämä killstreakit välillä tässä MP3:ssa. Ne on jotenkin aika tehokkaita. En tykkää niistä yhtä. Koska itsehän en niitä hirveemmin käytä. Tuolla olisi AC, mutta miksiköhän kukaan vielä ottanut sitä? Koska tuolla olisi siellä. Yes. Roksotti Barkelää. Yes. Hitmarkkeria selkään tuli. No, kyllähän tää tästä. Sori, mä vähän jäädyin. Mulla on hirveesti inaktiivisia supejakin tuolla kanavalla. Ei tuu. No okay, en oo kyllä upannut mitään, mutta ei oo tullut kovin paljon likejä ja kahtojia näihin mun videoihin.
ainut mihin tuli oli ehkä montake. Mutta... niin. Mutta kyllä mä veikkaan, että mä saan... tää... Fid-episoden... ensi kuun alussa. Jos saisin, niin olisi itse tyytyväinen. Ja kyllä mä ennen sitä luultavasti tein jotain random gameplay kommentary homma. Toivottavasti. Jaha, siellä kämpi. Kuule, älä sitten. Ihme nössy, kun lähti karkku. Voi vittu. Pitäis kokoittaa AS-50 termali. Mulla on vähän jänniä nää asevalikoimat, että kun mä oon yrittänyt saada näihin niitä challengeja tehty. Ja saat termalilla, oliko se 40 tappoa. Tää on oikeastaan ihan mukava. Vähän vaihtelua. Ei oo se perus MSR Extended Mag Speed. Se on aika tylsä. Mutta hyvä. Bum. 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 Ei, kuollu. Jahas, täällä katolla taitaa olla, ei. Se olikin siinä vieressä. Jos se ei, no niin se on MP9. MP9, no se on. Ihmis suomalaiset kun rakee aina kun tappaa jollain mulla kuin snipulla. No, semmosta se on. Ei voi mitään. Onko tuossa sulla äijä, mutta se oli kyllä tämmönen lasinsirpale. Varjo. Säkin varjo. Asuu! Nyt, kiitos. En osunu ja... ja seinänkin. Nyt tästä MSR:llä. Ruvetaan... aha, ei ruvetakaan paukuttamaan. Ei sitten. Tuolla oli järsässä se räiskisille. Mä en oo ikinä saanut quad feedin. Se olisi mun tavoite niinku. Mä oon saanut vaan yhden split quad feedin. Ihme fravi kun meni splittaamaan. En mä ihmetellyt sitä. Enkä saanut tappoa. Kuole. Elä sit. Monestikohan mä sanoin tuokin. Onko tuo vihuja? Onhan se. Se taas tuhoutua jo. Tuo on kyllä ihan perset, kun yrität tehdä jotain, vaikka tuhota just jotain tuommoista vihujen kilistriikkiä. Tai sitten kahdesta eri sotusta tulee tyyppejä. Tai. Katot nurkan, tai on semmonen... vittu, en mä osaa selittää. Tämmönen kohta. Niinku, katot vaikka... vittu, en kerennyt selittää. Tämmönen. Kato tänne, sitten selkään tulee äijä. Just näin. Se on ihan perisestä. Mut tota... aina katot sinne väärään suuntaan. Mä en tiedä miten se on mahdollista. Minun kohdalla ainakin aina katon väärään suuntaan. Aha. Hemppi. Nyt on tästä termalista aika paljon hyötyä. Näkyy ihan normaalisti kaikki. Jaha. Ihan ku olisin kuullut jostakin hammuttavan minua. Mutta se taisikin olla jotain muuta. Bum bum. Mä en nyt pitkäaikaan pelannut MV2. Tai kävin mä eilen kokeilemassa pari peliä, mutta ei vittu, se oli ihan täynnä häkkereitä. Ei sitä voinut pelata. Joka lobby mihin menit, niin superjumpi tai UAV-häkit vähintään kahdella vihulla. Huhhuh.
se kippeli on mennyt kuseemaan ihan päin vittu. Saisko ne tehtyä siihen kun patchi, että ne ei saisi mitään vitu häkkejä levitettyä? Se olisi aivan loistava niin. Peli olisi aivan loistava, mutta kun häkkerit on ihan homoja. Bum, bum. Double kill. Taisi olla kollat hitmarkeri. Oi oi. Melkein plussalla pääsin. Tässä on tosi vielä 10 sekuntia aikaa hankkia ne tappoja. MSR äkkiä. Hitmarkeri, se oli siinä. Oliks minun? Siis, oli minun kyllä. Nää on ihan innoissa, kun saa final killken. Oh, mä just meikä. Joo, mä kuolin. Joo. Hedu. Oli aika hieno. Tosiaan, 34. Yksi assisti ja 36 kuolema. Mä tain lopettaa tän tähän. Kommentoikaa ja likeekää, ihan sama mulle. Moh.